on perjantai. Ja silloin syödään tietysti kebabia. Tosin tänään siihen tulee tabboule ja näytän teille, miten se tehdään. Mikä ihme on tabboule? Se on couscous-sekoitus kasviksilla. Hapaan, raikas ja ihanan kevyt. Ja sitten siihen tulee kebabia ja kebab-kastiketta. Ja sitten me aiotaan syödä se. Se on kai tämän päivän tavoite. Aloitetaan paistamalla kebab. Tämän kanssa tarjotaan myös paahdettua pitaleipää. Vähän couscousia, joka on keitetty kanaliemessä, sitten sekoitetaan joukkoon punasipulia, sitruunaa ja sumakkia. Lisätään tomaatit ja reilusti tuoretta persiljaa, lopuksi vielä puristussitruunaa ja kunnolla oliiviöljyä. Okei, ystäväni, nyt kootaan annos. Aloitan tabboulehella. Okei, katsokaa. Kunnon vuori. Vihreää, punaista, ruskeaa, vaaleaa, tummaa, kaikki värit mukana. Ennen kastikkeita puristetaan vähän sitruunaa. Aloitetaan miedolla kastikkeella. Sitten vähän punaista antaa väriä ja potkua. Katsokaa nyt. Alimpana on tabboule. Vaikka ei uskoisi, niin kyllä se siellä on. Lisätään vähän leipää, paljon kastiketta, kebabia ja persiljaa. Elämä on juhla, on perjantai, mieli on hyvä ja niin edelleen. Paljon kastiketta. Kiitos.